Suomen eduskunta teki keväällä historiallisen päätöksen. Suomi päätti hakea puolustusliitto Naton jäsenyyttä yhdessä Ruotsin kanssa. Nyt maiden hakemukset ovat kuitenkin jämähtäneet Turkin ja Unkarin parlamentteihin. Milloin Suomi pääsee lopullisesti Naton täysjäseneksi? Kysymme tätä kokoomuksen Elina Valtoselta. Kokoomuksen varapuheenjohtaja Elina Valtonen, osallistut viikonloppuna Naton parlamentaariseen yleiskokoukseen. Mitkä asiat siellä nousivat esille? No kyllä siellä itse asiassa ja varsinkin meidän agendalla toki oli kaikista suurimpana Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyydet. Ja meillä oli niihin liittyen hyvin paljon myös kahdenkeskisiä tapaamisia sen kokousruumun ulkopuolella. Tiivis ohjelma kyllä oli kaiken kaikkiaan. Mutta toki siellä käytiin laajasti keskustelua sekä Ukrainan auttamisesta, yleisestä turvallisuustilanteesta Euroopassa sekä sitten nyt Naton uudesta strategisesta konseptista ja tulevaisuuden suunnista noin yleensäkin. Mennään tähän Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyteen tai sen hakemuksiin. Turkki on nyt Unkarin lisäksi ainoa NATO-maa, joka ei ole vielä ratifioinut Suomen ja Ruotsin hakemuksia. Tapasit siellä kokouksessa Turkin neuvottelukunnan. Oliko siellä jotain uutisia tähän NATO-prosessiin liittyen? No, sanotaan näin, että se oli hyvä keskustelu ja tavattiin tuossa kuukausi sitten, kun meillä oli Helsingissä tämä NATO Rose Road-kokous ja toimittiin silloin siinä puheenjohtajana, niin sen yhteydessä tapasin myös puhemies Vanhasen kanssa tätä Ruotsin delegaatiota. Se oli Helsingissä, delegaation puheenjohtaja ei ollut paikalla, nyt oli herra Back ja hän on ilmeisesti lähellä myös Erdogania. Niin siltä osin niin tapaaminen oli hyvä, mutta ei siinä tietenkään mitään, ei me nyt vielä ratkaisun kanssa kotiin tultu, vaikka toki sitä kovasti yritettiin, mutta tehtiin useampia asia selväksi. Et ensimmäinen on tietysti se, että Suomi on vahvasti sitoutunut koko liittokunnan puolustamiseen ja ensisijaisesti toki vastaamaan omasta puolustuksestaan, niin kuin joka ikinen jäsenmaa ja sitten toissijaisesti muista, mutta että nähdään Eurooppa kokonaisuutena ja ollaan ehdottomasti kun turvallisuuden tuoja NATOon ja se kyllä ymmärrettiin Turkissa vahvasti ja he kyllä arvostaa meidän kykyjä ja laajasti suorituskykyjä. No sitten toinen on se, että me ollaan ilman muuta sitouduttu tähän kesällä solmittuun asiakirjaan, jossa kolmen maan välillä, eli Turkki, Suomi ja Ruotsi, sovittiin erityisistä toimista siten, että miten taistelemme yhdessä terrorismia vastaan. Ja meidän osaltamme me koetaan, että tätä sopimusta on noudatettu ja se on tavallaan on toteutumassa tai toteutunut. Ja sitten ehkä kolmantena niin erityisesti painotin sitä, että kun me ollaan lähdetty tähän prosessiin yhdessä, siis Suomi ja Ruotsi, niin me kernaasti käydään tämä prosessi loppuun myös yhdessä. Onko tässä eroa, miten Turkin neuvottelukunta suhtautuu Suomen tai sitten Ruotsin jäsenyyteen? No ehkä siinä oli, varsinkin sivulauseissa, niin tuli erilaisia viittauksia. Ja sitten kun me käytiin se kahdenkeskisenä, kahdenvälisenä se keskustelu, niin halusin siksi erikseen painottaa sitä, että meille tämä yhdessä meneminen on tärkeää. Ja kuten olen ymmärtänyt myös laajemmin NATO-maista, niin se kyllä paitsi ymmärretään, niin pyrkimys on ihan täysin identtinen, koska pelkästään kuin poliittinen kysymys, vaan kyse on ihan niin kuin puolustuksen järjestämisestä noin yleensä sitten tulevaisuudessa. Meillä on laaja tietysti hyvä puolustusyhteistyö nykyisellään, mutta sitten NATO-maina niin myös tällä puolustuksen syvyydellä ja sen yhteisellä järjestämisellä täällä Pohjolassa, niin sillä on myös vahva strateginen merkitys. Turkki puhuu paljon tästä terrorismin torjunnasta ja sen ehkäisystä, mutta mikä sitten Unkaria kiikastaa? No Unkaria me ei tavattu tämän kokouksen puitteissa. Että oikeastaan kaikki viestit, jotka sieltä on tullut, on se, että varsinaisia ongelmia ei ole, mitä vaatimuksia ei ole. Että heillä on ollut vain varsin kiireinen aikataulu parlamentissa. Ja uskotaan ja toivotaan näin, että joulukuun aikana sitten Unkarikin pääsisi tämän rauhassa käsittelemään. Sinänsä toki halutaan kunnioittaa kaikkien parlamenttien omaa työtahtia ja aikataulua, mutta ehkä siellä nyt jokunen kulmakarva nousi siitäkin, että tätä ei ainakaan ole varsinaisesti priorisoitu, kun taas sitten monessa muussa maassa se priorisoitiin. Erikseen esimerkiksi Saksan edustajankin kanssa puhuin ja he sanoivat, kuinka he kokivat, että se oli ikään kuin heilläkin historiallinen velvollisuus nopeuttaa sitä käsittelyaikataulua Bundestagissa, että saadaan tämä Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys nopeasti eteenpäin jo ennen Madridin kokousta silloin kesällä.
Ja jos verrataan muihin NATO-maihin tai laajentumisiin, niin tähän on historiallisen nopea joka tapauksessa ollut. Milloin uskot, että Suomi ja Ruotsi sitten päätyvät NATOn viralliseksi jäseniksi? No, ei tämä uskon asia. Tehdään töitä sen eteen, että ollaan hyvä NATO-jäsenmaa, ja kyllä tuoltakin tuli vahvistusta siihen, että meitä odotetaan NATOon. Et liittokunta on vahva, kun me ollaan mukana, Suomi ja Ruotsi, ja eiköhän nämä nyt aikanaan sit saada eteenpäin, mutta toki kunnioitetaan Unkarin prosessia, kunnioitetaan Turkin prosessia. Nyt tällä viikolla on Tukholmassa uudet kolmenväliset keskustelut Turkin, Ruotsin ja Suomen osalta, ja toivotaan, että siellä alkaa hiljalleen syntyä hyviä päätöksiä. Toivotaan näin. Sitten voitaisiin keskustella hetki tuosta Ukrainan tilanteesta, Ukrainan sodasta. Tällä viikolla tulee kuitenkin 9 kuukautta siitä, kun Venäjä aloitti tämän laittoman hyökkäyksen. Venäjä on toistuvasti iskenyt nyt siviilikohteisiin ja ennen kaikkea energialaitoksiin. Ja viime viikolla sitten yksi ilmeisesti ukrainalainen ohjus päätyi myös NATO-maan Puolan puolelle. Niin NATO on ollut tähän asti aika tarkka siitä, että sota ei laajene ja NATO ei niin kuin joudu osapuoliksi tässä, niin miten arvioit tämän sodan laajenemisen riskejä, ja puhut niin kuin tästä siellä Madridissa? No, kyllähän sodan laajenemisen riski otetaan hyvin vakavasti, mutta nyt kun kuitenkin viime viikolla jo aika lailla selvisi se, tai tuli ainakin vahvaa indikaatiota siitä, että kyseessä ei ole venäläinen ohjus, että kyse on Ukrainan osalta itsepuolustuksesta ja sen yhteydessä syntyneestä valitettavasta ohjuksen osumisesta Puolaan, niin ei se mikään kuin ykkösaihe ollut. Tietysti tämän konferenssin luonne olisi varmaankin muuttunut päälaelleen, jos tilanne olisi ollut toinen, että kyse olisi ollut venäläisten ohjuksesta. Kyllähän artikla 5 siltä osin on hyvin velvoittava. Mutta mitä Ukrainan tilanteeseen on laajemmin tulee, Ukrainan delegaatio oli tuolla myös paikalla, ja itse asiassa lauantai-illallispöydässä keskustelin pitkään tämän Ukrainan valtuuskunnan edustajan kanssa ja tai puheenjohtajan kanssa. Ja kyllähän niin kuin eniten huolissaan nyt oli niin kuin talven tullessa siitä, kun Venäjä, niin kuin viittasitte, niin suoraan kohdistaa iskunsa siviilikohteisiin. Ja se on tietysti karmeaa ja sanoin kuvaamattoman hirveää, että näin on, mutta erityisen pahaa nyt myös tämä ihan pelkästään niin kuin energiainfrastruktuurin luhistuminen, että 50% ilmeisesti nyt alhaalla, ja he odottaa, että lisää olisi tulossa, mutta sitten toisaalta he kyllä vahvasti puhuu myös siitä, että jos valinta on siitä, että ollaanko ilman sähköä, ilman lämpöä tai ilman ruokaa ja Venäjän kanssa, niin valinta on ilman sähköä, ilman lämpöä, ilman ruokaa, eli taistelutahto on kova. Hyvä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos paljon.